Palloseuran HJK päättyy juuri tasapeliin 1-1. Täällä on paikalla päävalmentajat Sixten Boström ja Olli Huttunen. Sixten, HJK tuli varmasti hakemaan voittoa ja mestaruuden varmistamista tänne Vaasaan. Käytännössä se ehkä nyt on aika varma. Maali on sen verran hyvä. Oletko tyytyväinen joukkueen otteeseen? No en mä nyt oikein tyytyväinen, että mun mielestä tästä pelistä tuli vähän semmoinen, että kaksi joukkuet, jotka halusi voittaa aikamoista semmoista päästä päähän juoksemista molemmin puolin ja me ei varsinkaan toisella puolella ehkä ihan päästy meidän tasolle, mutta toisaalta me tiedettiin, että tämä on kova peli, vaikea paikka. Me kuitenkin taas kerran otetaan pisteen mukaamme täältä ja taas askel lähempänä sitä mestaruutta, et siltä osin mun mielestä hyvä. Molemmilla oli omat hetkensä ja omat paikkansa tehdä se toinen maali ja meillä oli vähän vaikea nyt sitten tuli pieniä loukkaantumisia sekä ennen että pelin aikana ja jouduttiin tekemään aika paljon muutoksia joka varmasti vähän vaikutti meidän pelaamiseen. Mikä vähän vaikutti on se, että nämä pelit ollut aika tiiviisti tässä nyt ja se myös varmaan verotti vähän oman osansa, mutta 1-1 mun mielestä ehkä aika oikeutettu tulos ja jos ajatellaan mitaleita, niin ainoa mikä tässä ratkesi ilmeisesti oli se, että Honka on kakkonen, jos mä oon laskenut oikein. En mä kyllä ihan varma. Ei se kai vielä ole. Niin ei se vielä ole. Kai, ei ole. En mä tiedä. En mäkään niin. Eikö me katsota sitä sarjataulukkoa koskaan? Niin ei. Joo, mutta siis silleen. Niin kuin mä sanoin, askel lähempänä ja mennään kohti seuraavaa. Kiitos Sixten. Otetaan Toka Huttusen kommentti tähän väliin. Tyydyttääkö kotijoukkoita 1-1 tasuri tänään? No jos ennakkoa ajatellaan, että 1-1 kotona tulevaa Suomen mestaria vastaa HJK, joka on kovassa iskussa, kun katsoo saldoa viimeiseltä 2 kuukaudelta, niin siinä mielessä kyllä, mutta pikkusen jäi hampaan koloon, että niin kuin Siku sanoi, että tämä olisi voinut kääntyä molemmille, mutta yllättävän hyvin pysyttiin mukana loppuun asti, oli ne omat paikkamme ja tietysti oli meilläkin ne omat vaikeutemme tätä joukkuetta kootessa ja varsinkin se alakerta. Mutta pojat suoriutui hienosti ja oikeastaan se joukkueen itseluottamus, mikä tällä hetkellä niin näkyy tänään kentällä, mitä on näkynyt viimeiset 4-5-6 peliä. Eli joukkue luottaa itseensä, uskaltaa haastaa HJK siinä, mitkä muutkin. Eli se itseluottamus näkyy tänään kentällä ja sen vuoksi haettiin loppuun asti myöskin voittomaalia. Sanotaan, että ensimmäinen puolella oli hyvä tasapainoinen, niin toisen puolen alku oli, mutta sitten kun Steven otettiin kentälle, niin pikkusen ehkä se pelillinen osuus hajosi. Et siinä pikkusen liian herkästi sitten haettiin sitä Steveniä taas linjan takaa, että välillä voitaisiin vaikka pelata Stevenin jalkaakin, eikä aina niitä juoksupaloja, mutta okei, se on ymmärrettävää. Pikkusen paino jalossa ja niin kuin sanottu, varsinkin alakerta, joka paljon peliä avasi, niin oli pikkusen varamiehinen. Mutta kaiken kaikkiaan niin piste voi olla arvokas loppukautta ajatellen. Ehkä tämä on semmoinen ekstra piste, mitä ei ollut laskettu monen mielessä etukäteen ja se mielellään tietysti otetaan. Mutta ehkä tänään olisi voinut jopa taistella siitä 3 pistestä tai taisteltiinkin. Kiitoksia Siku ja Poka. Onko tiedotusvälineen edustajalla kysymyksiä herroille? Tainiolla oli tuolla pohje kautta akillesjänne, niin ollut vähän tuntemuksia ja
todettiin aamulla, että ei pysty osallistumaan. Ja Schüller itse asiassa alkuveryttelyssä pohkeeseen sai jotain. Ja sen takia jouduttiin hänet sitten vaihtaa. Et ne on tietysti aina semmoisia, että niitä ei mielellään, ja etenkin silleen, kun alkulämpimästä tai alkulämmittelystä tapahtuu juttuja, se vaikka kuinka yrittää silleen, että se ei niinku tavallaan niinku vaikuttaisi, mutta se useasti vaikuttaa koko joukkueeseen jollain tavalla, ja yhtäkkiä jonkun pitää rupea lämmittelemään, ja sitten kun on puhuttu etukäteen jotain, niin sitten pitää äkkiä tehdä muutoksia. Ja niin se on niinku määrätyllä tavalla se niinku pahin kohta että joutuu tekemään muutoksia, mutta tämä maailma on vähän semmoinen, että niitä aina välillä tulee. Meillä on jossain pelissä aikaisemmin pitäisi Lahdessa tulla tuossa viimeksi samantyyppinen, että Sumusalo ei pystynyt pelaamaan, jouduttiin tekemään vaihto. Ja siinä oli itse asiassa vielä sitten niin, että se oli niin kuin osittain tiedossa, että voi käydä niin, mutta nyt tämä tuli niin kuin ihan puskista. Mutta se on semmoista. Toivottavasti he on taas pelikunnossa sunnuntaina. No jaa, onhan siinä joukkueessa paljon laatua monella tapaa. Tietenkin pelaajat, katsotaan pelaajien henkkohtaista suoritustasoa, Suomen maajoukkuetason pelaajia kautta linjan. Totta kai se on laadukas joukkue kaiken kaikkiaan. Ja tietysti niin kuin, jos ajatellaan viimeisiä kuukausia, on pelannut niin kuin sillä omalla tasollaan, korkealla tasolla. Ei kai siinä mitään muuta ihmeellisyyttä. On laadukas joukkue kaiken kaikkiaan, tehnyt laadukasta työtä niin valmennus kuin joukkue, ei siinä mitään ihmeellistä. Ja näin se pitää Suomessa olla, että jos Suomessa on joku tämmöinen iso joukkue, Suomessa pitääkin olla yksi tällainen iso joukkue, joka niin kuin HJK-malliin tekee hyvää työtä, tekee satsauksia ja kasvaa, se on hyvä meille kaikille. Pitää olla yksi tällainen joukko, ei siinä mitään. Se on mittari meille muille ja pistää meidät muutkin tekemään työtä entistä paremmin. Joo. Mutta teidän keskenään on kuitenkin mennyt niin, että te ihan altavastajan missään on. No aika hyvin ollaan pärjätty. Ja onko se sitten se suomalainen mentaliteetti, että haastajana aina helppo mennä. Mutta että näinhän se vaan on, kyllä ihan hyvin HJK:n kanssa ollaan suhteellisesti minä pari vuotta pärjätty ja pystytty haastamaan osittain heitä, että sanoisin, että meilläkin on tällä hetkellä aika laadukas joukkue. Laadukas valmennus. Onko lisää kysyttävää? Näyttää olevan tyytyväistä porukkaa. Kiitos. No niin, hyvä. Muuttako hei? Päästä juhlimaan.